Hobo on yhteisö, kohtaamispaikka, jossa niin paikalliset kuin sitten meidän ulkopaikkakuntalaiset vieraatkin pääsee aistimaan, kokemaan, nauttimaan lokaaleista kokemuksista, taiteen, tapahtumien, musiikin ja muiden juttujen myötä. Hotelli, me nähdään, että hotelli on rakennus, mutta Hobo tosiaan on yhteisö, johon me toivotaan, että paikalliset ihmiset kokoontuu. Etäpalvelin mahdollisuudet on huomioitu jokaisessa meidän kokoustilassa, sillä niiden kysyntä on räjähtynyt pandemian jälkeen toden teolla. Mutta sitten myös lisäksi me ollaan tehty Hoboon myös tällainen Sound Studio-konsepti, jossa on valmiina podcast-laitteet sekä sieltä löytyy myös huippuaudio-ratkaisut, joka mahdollistaa esimerkiksi sitten musiikkialan tekijöille levyjen ensikuunteluja tai levyn tuotantovaiheessa olevien kuuntelusessioiden toteuttamisen täällä Hobossa. Deskin tuomat ratkaisuehdotukset olivat ajankohtaisia ja ehkä vielä enemmän kallellaan tulevaan. Eli me haluttiin nimenomaan panostaa tekniikkaan ja tekniikkaratkaisuihin, joita markkinassa ei välttämättä vielä ole nähty. Oli sitten isot LED-näytöt tai nimenomaan Sound Studion tuomat tekniikkaratkaisut, mutta siihen mä olin erittäin tyytyväinen. Eli kaikki ehdotukset oli tietyllä tapaa tuoreita meille ja se oli myös ensisijaisen tärkeää tässä projektin alkuvaiheessa. Projekti eteni erittäin hyvässä yhteistyössä. Me koettiin, että Deskin kanssa kumppanuus oli erittäin joustavaa, ratkaisukeskeistä, niin kuin useissa projekteissa tulee muutoksia, pieniä esteitä ja asioita, jotka ei ole etukäteen tiedossa, niin me pidettiin tosi paljon siitä, että Deskin ratkaisukeskeinen niin kuin asenne auttoi tämän projektin onnistumisessa. Erittäin joustavaa, nopeata toimintaa ja siihen me ollaan erittäin tyytyväisiä. Tässä yhteistyössä hyvä on ollut eritoten se keskusteluyhteys ja avoimuus ja nyt kun käännetään katseet pian eteenpäin ja tulevaisuuteen, niin mä toivon, että me pystytään ylläpitämään tätä keskusteluyhteyttä, jolloin taas Desk pystyy sitten meille proaktiivisesti tarjoamaan, ehdottamaan tulevaisuuden ratkaisuja, jolloin jälleen me pystytään palvelemaan sitten meidän asiakkaita paremmin. Ja mä uskon, että tästä nimenomaan hyvässä kumppanuudessa on kyse.